Stenberg siellä vähän on se. Sitten veto tulee ja oi oi mikä pussu ei vielä. Ja jostain se muuttaa suuntaa. Hän on pelannut parilla nopealla syötellä. Joko Heikkilää tai Sinterä. Ja vapaaksi! Nyt pelataan Heikkilää vapaaksi. Ja sinne napsahtaa 19-02 SPV 1-0 johtoon ylivoimalla. Vieläkö se nousee kahden maalin takaa? Niko Salo 5-3 maalin tekijänä. Rantala laukoo ja nousee ainakin maalin päähän, sillä Joona Rantala kuti menee sisään. Kainulainen tällä jo viidennen maalin tähän otteluun. Kulmasta oli maali. Kainulainen paukuttaa Lämärillä suoraan syötöstä etuyläkulmaan. Ja nyt lähtee palloja vähän nopeammin liikkumaan, mitä se lähti äskeisen kaksiminuuttisen aikana. Juhas on Kovanen. Juhas on ja peli on 1-2. Ja hyvä laukaus. Perhälän hyvä laukaus. Lehyttää alakulmaa.